No me ollaan tehty töitä tällä koneella vajaa vuosi, että saatiin tämä kone käyttöön ja kohta 3000 tuntia tulee täyteen. Kun tehdään töitä keskeytymättömässä kolmivuoro-olosuhteissa, niin luotettavuus on se tärkein avainasema ja tuottavuus tulee heti toisena. Ja kyllä tämä kone näyttää siltä, että tämä täyttää nämä kriteerit ja hyvä kone tulee. Tämä koko luokka on tähän asti puuttunut Caterpillarilta ja se täydentää erinomaisesti tätä sarjaa. Minä pidän eniten tästä 6020 siitä, että se on erittäin vakaa, kuormattava, on helppo käsitellä ja myöskin suhteellisen tehokas kone. Minun mielestä tämä kone on tälle kivelle aika sopiva, sillä myöskin saavutetaan ne tietyt tuotantotavoitteet, mitä meilläkin on. Kone on erittäin tasapainoinen, se ei hötkyile, puomisto on tosi vahva ja se on kuljettajalle tosi ystävällinen. Kuljettajat ovat tosi tyytyväisiä, hytti on aivan erinomainen. Meillä on 777 ja 785. Koko luokka on meille hyvä, varsinkin näihin saantonniautoihin. Tämä on juurikin sopivan kokoinen kone. So we run a mixed fleet here of Caterpillar 777s and 785s. The 777s, it's a nice heat bucket 4-pass match. We get good load factors on there. When we have the 785s, again with a heat bucket, we're getting a good 5-pass with light soft material. The 6020 is a good size for us. This is a flexible machine, this is a fast machine, and it gives us a high performance. It produces the way we want production here. Cost is important, and this is what we get from the 6020. We get approximately 2.5 metres of rain each year. With the introduction of the 6020, we put it into some of the more challenging conditions that we have here, which is presented by that 2.5 metres of rain. It's got a very high ground clearance on the upper carriage. Therefore, we're able to put it into the softer conditions. Because of its height, we don't get any of the associated mud that would usually come up around the swing bearing. So it's done extremely well. It's matched up with both the conditions that were presented with it and also the supporting fleet, including the trucks. So it's a good match for our operation. Basically, this 6020 gives us more than 90% of availability, including the planned downtime. And we are really impressed with the results. The fuel efficiency on it, we tracked it for the period. We found it was below our expectation. Therefore, we were happy with its performance on the fuel and cost effectiveness. I think the machine doing great. It's free now. Everybody that's working in this company, this mine, I like the 620B. This 6020 got lots of power. Stick power, trailer power. So to do a job with this backhoe, it's very easy to get it done. Myöskin turvallisuuteen on kiinnitetty huomiota myöskin tuosta ohjelman rakenteessa. Se huomaa, se on hyvin vankka. The features what I like in that 6020 cab, it's a new cab. Everything is digital and all the gauges and controls you have on your left side. You got the electric joysticks to avoid fatigue for the operators. Sieltä löytyy kaikki säädöt kuljettajan penkistä, myöskin kyynärnojista, hyvin monipuoliset säädöt. Niitä ei ole oikeastaan aikaisemmin edes kiinnitetty niin paljon huomiota näihin asioihin. Kone on suunniteltu silleen, että se on hyvin turvallinen. Löytyy turvakytkimiä ensinnäkin joka puolelta konetta. Esimerkiksi jos sattuisi joku tapaturma, niin varmasti löytää kyllä sen turvakytkimen, millä sen koneen saa pysäytettyä. From a safety perspective, it is good. Very well laid out, the top, great visibility. Kuljettajat ovat tosi tyytyväisiä, hytti on aivan erinomainen, melutaso on tosi alhainen ja näkyvyys on tosi hyvä. For an operator, you got good visibility with big windows, both side and at front, and also that floor window.
You can see your truck, where you're going, and avoid your truck to damage. It's a long shift, 12-hour shift, so Caterpillar designed this cab and the seat to avoid fatigue of operators. Kevyt työskennellä johtuen just tästä, että tämä ajoasennon löytäminen on niin helppoa. Huoltokohteet on suunniteltu silleesti, että ne on helppoja. Helppo vaihtaa suodattimet, öljyt. The great advantage on this 6020 is the module at the back that includes the pumps and the engine. This walk-through power module allows a technician to access easily the engine and different components around the engine. That saves times and also reduce any safety hazards accessing components on the unit. What they like of this machine is the access. You can be in the side of the engine and you go through the doors and you can be in the pump area. Very easy to connect each other and to make the services also very, very friendly. It was a very long time that Caterpillar didn't have heavy earth-moving large excavators and shovels in their portfolio. Now our local dealer is able to supply us with a reliable quality product with what we want. Furthermore, we get good parts supply from the local dealer, Cermaq. We love this 6020 CAT machine because it comes with a full CAT package. We have CAT components of the machine. We have full CAT dealer service. And we have a high availability on the machine.